Tuleeko sulle toksikologiasta mieleen True Crime tai Agatha Christien murhamysteerit? Ne ei ole ihan sama asia, mutta ei hätää, mä kerron sulle nyt mitä toksikologi tekee. Tosin mä joudun vähän luntaa tästä Juho Paavulan Rapport-jutusta. Toksikologi tutkii kemikaalien vaikutuksia ihmisiin ja ympäristöön varmistaen turvallisen arjen, terveyden ja kestävän kehityksen. Heitä tarvitaan esimerkiksi lääketeollisuudessa, viranomaistehtävissä, kiertotaloudessa ja kemikaaliturvallisuuden asiantuntijoina. Ala on tosi kansainvälinen ja tarjoaa monipuolisia uramahdollisuuksia. Suomessa toksikologeja kouluttaa vaan Itä-Suomen yliopisto ja Ruotsissa vaan yksi oppilaitos. Meillä on monipuolinen opiskelijayhteisö eri taustoista, kemiasta, farmasiasta ja biotieteistä. Se tekee opiskelusta antoisaa, kertoo opiskelija. Alalla työllistyminen on hyvällä tasolla. Vuosi valmistumisen jälkeen noin 80% opiskelijoista on alan töissä. Syynä on se, että toksikologeja on koulutettu vähän ja alalla eläköidytään nyt vauhdilla. Lue aiheesta lisää osoitteessa rapport.fi. Kiinnostaisiko sua opiskella toksikologiaa?